paljon. Kolmen minuutin erä. Ja tässä nähdään grafiikan valossa Immu 2 senttiä pidempi painoetu Häkkituomarina toimii mutta Mikko 30 vuotta Aaltonen. ikäeroa, se on kyllä valtava. Hyvät herrat, otellaan reilusti, otellaan sääntöjen mukaan. Kuunnelkaa mun komentoja. Hanskat vastakkain, jos haluatte. Takas kulmiin. Ei haluttu. Siinähän oli mahdollisuus molemmilla vielä lyödä kintaat yhteen. Kumpikaan ei halunnut. On kyllä koko ero äijillä. Kyllä. Pitää muistaa, että toi punnitus ja sen punnituksen jälkeinen vuorokausi siinä Immu on käynyt tankkaamassa ja painot on varmasti noussut. Ja tästä lähtee homma liikkeelle. Stakala liikkuu alta pois, Immu lyö vasemman suoran. Ja sieltä Stakala käyttää tota nopeutta. Ja Stakala vetää tyrmää! Stakala tyrmää totaalisesti Immun. Tässä käy se hurja tilanne, mitä eikä kukaan odottanut. Mika Ilmeen on tyrmätty ja nyt lääkärit nopeasti paikan päälle. Tämä oli illan nopein tyrmäys. 2 sekuntia, 5 sekuntia. Mitä täällä tapahtuu? Jäähalli on hiljentynyt ja näin. Immun nopeus ei yksinkertaisesti enää riittänyt, eikä iskun kestävyys. Ja tässä hyvä osoitus siitä, että Stakala alkoi takoa koukkui oikealta ja vasemmalta ja ne alkoi kolisee ja sitten osui yksi täydellinen leukaa ja Immu putos kanveesiin. Joo, ja toivotaan nyt, että Immulle ei käynyt mitään, vaan toipuu sieltä, saa aplodit. Ja tossa Makvan Amirkaanikin kävi sanomassa, että tulee Kurdistanin matka Immulle. Kohta nähdään varmaan hidastuksena, mitä tossa kävi. Mutta niin vaan, vanha mestari on lyöty, räjähtävän nopea. Joni Takala on voittanut ja täytyy sanoa, että ne puheet, että Stakala ei olisi lahjakas, niin mitä vielä? Tolla kokemuksella näin näyttävä tyrmäys. Ja mikä lyöntivoima Joni Stakalalla oli. Hän on kyllä yllättänyt monet ja Stakalakin siellä herrasmiehenä tietysti menee katsomaan. Tämä ei ole koskaan ottelijallekaan myöskään kivaa, että tulee kaveri lyötyy untemaille. Vaikka on suuta soitettu, niin en usko, että Stakala kyllä mitenkään niinku juhlii. Siis muuta kuin voittoansa tietenkin juhliin, mutta... Joo, ja kamppailuurheilu kuuluu, että ollaan kavereita. Nyt pitäisi järjestyksen valvojien tuolla, kun makaa ottelija maassa, niin ihmiset kuvaa. Tossa Stakala osuu, ne lyö ristiin ja sen jälkeen se osuu sinne oikealla sinne otsaan. Ja nyt vielä uudestaan siitä hidastuksena. Kato nyt, tässä tulee se ristilyöntitilanne. No Immu lataa kaikki ja Stakala osuu sen jälkeen. Immu on ihan sekaisin, seisoo pystyssä. Stakala pääsee viimeistelemään. Todella kovat armolaukaukset ja Immu on taju pois kanveesilla. Ja nyt hänet on saatu pystyyn, mutta on edelleen aika pahasti kanttu vei. Tämä ottelu ei kunnolla edes alkanut ja tuossa jo joku huuteli, että sehän tietää Immulle Kurdistanin matkaa. Joo, näinhän Immu oli luvannut, että jos näin käy, niin Kurdistaniin lähtee. Joo, ja nyt olisi tärkeää. Stakala on siellä tunteellinen ja... Kyllä, kohta alkaa hänen juhlat. On varmasti myös helpottunut, koska voi kuvitella, mitkä paineet Stakalalla on ollut tässä näin. Joo, ja vaikka on kyllä sanonut, että hän lää hyvin paineen, mutta silti väitän, että siellä on ollut tosi kovaa painetta viimeiset 4-5 kuukautta. Kun ei oikeasti ole ikinä ollut kehässä, niin ei varmasti tiennyt äijä varmasti mitä täällä tulee tapahtumaan, vaikka olikin itse varma voitosta ja lunasti puheensa. Ja voi vaan kuvitella paljon Immuun korvaan.